Jaha, morjesta teille kaikille. Ja tervetuloa seuraamaan uuden ohjelmasarjan nimen. Se on nimeltään sanotaanko vaan, se on nimeltään Aarrearkku. Ja tämä Aarrearkku pitää sisällään muun muassa näitä tämmöisiä videoita, joita olen en ole ennenpää julkaissut. Ja ja nämä jaksot on tehty ennenpää, mutta niitä ei ole vain julkaistu. Nämä on tämmöisiä nämä hommat. Ja nyt mä selvitän teille hyvät katsojat, mikä on ensimmäisen jakson nimi. Eli ensimmäisen jakson nimi on nimeltään Mahakipeä. Mennään päivämäärään 13.1.2023. Tämä oli niin kuin joulun jälkeen, siis 13. päivä. Ja mulla rupesi yksi kaunis ilta tai päivä rupesi niin kuin mahaa maahan tuli kipeäksi. Ja tässä videossa te näette sitten, että tässä videossa sitten näette, että minkälaisia nämä mun mahakivut on. Eli mulla on tosi tarkkaan katsottava sitä, mitä mä syön. Ja jos mä syön pikkusenkin väärin, niin se on heti sitten se lyö sen sitten niin kuin sanotaan kipeäksi. Ja tästä sitten hyvät katsojat, ensimmäinen Aarrearkun jakso, ja se on nimeltään Mahakipeä. Tervetuloa katsojat mukaan. Pitemmittä puhetta lähdemme katsomaan tuota videota. Ja video on siis kuvattu 13.1.2023. Että näin ikään. Ei muuta kuin videon pari. Morjesta. Ja hyvää alkavaa vuotta. Ai saakeli, tiedättekö ai saakeli. Mä tappelin tässä niin sanotusti mahani kanssa. Ei helkatti. Se taas innostui jotenkin. Ai. Täytyy varmaan mennä vessaan, mä 2 kertaa jo käynyt. Ne voi varmaan 3. Ja helkattia se rupeaa. Kyllä pääsin nyt vääntää. Ai, joskus näitä tämmöisiä maha-ongelmia. Ai. Vuoden ensimmäinen 2023 video ja nyt mahaa vääntää niin pirusti. Pitääkö mun mennä uudestaan? Olikohan se, kun mä rupesin taas syömään ruisleipää. Rupeskohan se ärsyntykää se sitä. Ruisleivän syömistä. Joo. En tiedä. Ai saakeli kun vääntää.
mä en tiedä, onko teissä tämmösiä kuin minä, että ääntää ei saake. Ei kyllä, mun täytyy kuulkaa mennä kolmannen kerran tiedättekö tonne vessaan. Kyllä se kupaa niin on. Ei estä sentään. Ai estä sentään, kuulkaa. Kyllä on kauheita nämä mahavaivat. Mulla on vielä semmonen maha tästä, kun se tulee kipeä. Mä en mennä saada tätä millään, kuulkaa. Mä en mennä saada tätä millään. Millään pistetään toi. Okei. Ei saakeli. Tää on kuulkaa tämmöstä. Tää on kuulkaa tämmöstä. Tää mahan kanssa. Ei. Sitten kuulkaa kun sitten siinä on ihan semmonenkin juttu, että kun niin, mitähän mun piti sanoa. Ei saakeli, kun maha on kipeä. Ennen kuin kun on pitänyt syntyä tähän huonomahaiseen sukuun. Mä väännän nyt vaan. Kylläpä se nuo äreillä tulee. Tää mun maa. Olikohan se taas, kun mä rupesin syömään sitä ruisleipää. Taisi se varmaan tuossa sanoukin. Rupeskohan se taas niinku siitä. Ärtyköhän se siitä. En tiedä mikä on, mutta maa on niin helkata kipeä. Ai. On paskamaista, tiedättekö. No, eikö se minä loppua mitään? No. Vai onko siellä suolenmutkassa jotain? Aika on mulla taas mennyt. Ei se ainakaan löysällä. Taitaa olla kuule kovalla mun maha. No tuntuu sieltä, että ei se ainakaan löysältä. Ai saakeli. Onkohan sinne taas jäänyt joku sinne semmonen motti tonne suoleikata. Se ei vielä tulla sieltä pois. Ei se ainakaan löysällä oo.
helvetin kovalla. Tiedättekö muuten kova mahakin voi olla, kuulkaa kauhean. Mulla on molempia. Mä kärsin sekä löysästä vatsasta että kovasta vatsasta. Joo. Ankurina. Joo. Onkohan mä nukkunut jotenkin viime sellainen kippurasta tai jotenkin katoja. Siinä on jäänyt tuonne suoleen jotenkin sellainen, että se on mennyt. Mä muistan, ei ole kovin pitkään aikaa. Olikohan se tossa. Koskahan se nyt oli siinä, oliko se siinä joulun. Olikohan se ennen joulua vai jälkeen joulun. Mulla oli kans samanlainen, että mulla oli maha niin kovalla ja sitten tuli oikein kuulkaa semmonen motti. Tuli semmonen tämmönen oikein, se on vähän niinku tämmönen nyrkin, mikä mulla on tässä tän kokoinen niinku suurin piirtein. Niin se tuli pihalle ja sitten rupesi maha helpottaa. Ja mä joskus kärsin tämän mahan kanssa. Ja sitten kato, kun mä oon siis mun äitin puolelta. Siis niin semmoista niinku, että sitten kun maha tulee kipeäksi, niin sitä peijakas ei meinaa saada millään parane. Ja sitten oma isäni puoleltakin huono mahasta sillä lailla, että siinä suhteessa, että mulla menee sitten taas vastaavasti. Mun isällä oli semmoisia ongelmia, että siellä oli niinku vatsa kovalla sillä, että se ei niinku, että mä muistan silloin, kun mä olin oli semmoinen kuin isä vielä eli ja mä muistan monta kertaa ne sen mahavaivat ja kerran mä muistan semmoisenkin tilanteen, kun se oli oikein kippurassa, kun se oli maha niin kovalla, että se ei niinku saanut tulemaan sitä, että joo. Kunhan se alkoi helpottaa. Joo. Joo. Jokaisen se nyt rupesi helpottaa. Niin kuin vähän tuntuu siltä. Joo. Tää on närkkä, täytyy käydä vielä vessassa. Se on jännä nähdä. No, mä kattoo. No niin, katsotaan se, että mitä se maha nyt sanoo? Kauhea.
Joo. Joo. Huhhuh. Jotenkin tuntuu vieläkin, että vieläkin vähän niinku kähtäisi. Joo. Otin semmoista mahalääkettä. Nyt mulla vasta kulkaa maha kipeä. Tiedättekö? Ai estas sentä. Ai estas sentä. Jaha. Taitaa tulla taas vessan reissu. No niin. Nyt se helpotti. Tiedättekö se mun maha? Nyt helpotti, näin kauan siinä meni niin kuin se meni. Kävin vielä yhden kerran, niin ainakin 4-5 kertaa käynyt. Nyt meni ohi. Että siinä näette minkälaista. Siinä näette, mä tein oikein tarkoituksella tämän videon, niin näette, että minkälaista se mulla on, kun mulla on oikein vatsavaivoja. Tämmöstä. Mä sain sen suoleni tyhjäksi. Vatsa rupesi helpottaa. Että tämmöstä. Tämmöstä tällä kertaa. Joo, siellä ei ole ulkonakaan mikään kiva keli, se on niin sanottu pääkallokeli, että saa olla kyllä kieli keskellä kämmentä, ettei lennä niin sanotusti nurit. Että semmoista. Joo. Kyllä se on kauhealla nuo mahavaivat, mä sanon kyllä, että ei ole kyllä mitään kivoja. Sitten mulla on semmonen yleensä, että mahavaivojen jälkeen, niin sitten se hellittää. Nyt on kylmä. Rupes paleltaa. Se on jännä, että kun siis niin kuin yleensä kun vatsa rupeaa helpottaa, niin yleensä sen jälkeen sitten kun se helpottaa, niin sitten tulee kauhean kylmä. Rupeaa palelemaan. Että semmoista.
Tää on nähdä, täytyykö vetästä vielä jotain. Pitääkö mennä vetäseen vielä jotain tähän päälle, että mun on kylmä. Oh. Mulla oli vähän hommia tossa, niin jäi vähän homma kesken, kun ton mahan takia. Mulle taas olla närästytti, jos hamala tuntui jotenkin, että tuosta niinku ylämahastakin tuli semmoinen polttini tosta. En tiedä, pitääkö mun lopettaa. Rupesko se taas ärtsyilee, kun mä söin sitä ruisleipää? Mä pidin pienen tauon, kun muttakin tuo ruisleipä teki sillä lailla, että se rupesi polttaa mun mahaa, niin mä vaihdoin se, mutta saa nähdä, täytyykö tehdä sama homma uudestaan. En tiedä. Mitä tässä tekisi? Tää on tämmöstä. Kyllä mä sanon, että vaikka että jos on löysä maha, niin kyllä se on kova vatsakin, niin kyllä se on kauheeta. Se vaan asia niin on. Sillä ei mahda kulkaa mitään. Oli se taas kauhea vatsanväännö. Tommosetkin esimerkiksi tommoset niinku ulosteistakin niin tulee ne semmoset mötit, niin ne on kuulkaa vaarallisia. Siinä voi käydä huonosti. Siinä voi suoli haljeta. En tiedä, oliko mä nukkunut sitten jotenkin kippurassa tai jotain, niin se oli ulostus taas mennyt sellainen. Se voi olla kyllä mahdollista. Mutta oli se nyt oli niin sanotusti onnettomuudessa, että se maha parani. Kauheeta, kun joskus saa tapella ton mahan kanssa. Ei alkanut kyllä mitenkään hyvin tämän vuoden videot, että alkoi heti tämmöisellä kauhealla vatsakivolla. Joo. Tämmöstä. Tämmöstä lajia, joo. Niin, tossa tuli muuten mieleen, että se Liisa-Mari Presleykin sitten niin kuoli. Se on eilen sitten se on eilen kuollut. Onko se sitten niinku eilen illalla kuollut? Tai eilen kumminkin. Eli 12. päivä.
Joo. Tämmöstä. Minä jatkan tässä tätä huilailua ja muuta semmoista. Ei mitään. Katsotaan sitten vähän toisenlaisissa merkeissä. Mutta palataanpa asiaan. Nonni. Ja nähdään taas. Okei. Moikka. Olkaa kiltisti siellä. Tämmönen oli tämä video. Ja katsotaan sitten mitä tulee sitten ensi jaksossa. Siihen asti. Moikka.